vittu, vittu, tuolla on tommonen kaljurunkkari, vittu. Tuolla Hujane. Hujane on kiltti mies. Aivan. Tätä ei me voida nimiä paljastua tällä, että et se on niin paskamyrskyä sillä netissä. Mä, sinä, vittu, mitä saa. Se on pottukorja täällä. Mitä sanoo homo siinä? Hyvää meininki, että ei mitään valittamista. Naimisen takka ei vältytty ja täytyy sanoa nyt, että ei siihen kyllä Suomi 2-0 ennen tarvinnut noihin naimishommiin. Että nyt on ihan eri meininki, että niissä nyt ei mitään kerrottavata ole sinällä, että niistä ei tarinanurkkata kyllä suoha, että oli ihan hyvät setit ollut, että niistä nyt ei tarinanurkkia. Nurkkia saa kyllä kerrottua, mutta Bruno meinas koko sängin tuhota sinä aikana, että se pyöri sinä ympärille ja enhän minä sinä pystynyt keskittymään Brunon tekemisiin, mutta se oli niin se oli tuon patja, siijas patja, mikä vitun patja se on siinä vielä, niin se oli purru atomme sen joka puolelta, se oli tuo sänky yltäpieltä semmoisessa vaahtonmuovikumissa ja semmosa, että minä en tiedä, innostuiko se Brunokin niin vai osoittiko se mieltä vai mitä, mutta Oi Bruno sinun kanssa. Tiellä näitä on näitä Bruno yllätyksiä. Tiellä on vieläkin näitä vaatomuovin kappaleita. Pottu koira naipi, niin Bruno tekee sitten tämmösiä tiellä. Se vittu. Helvetti. Sängyn veinasit hajotto, helvetti. Kahtokkeepa, sehän on talavi tullut tänne nyt. Nyt on lunta satanut ihan viikonlopun aikana kunnolla. Kunnolla, että teillä alkaa jo näyttämään niin kuin talavelta. Kyllä tässä joulun niin aikaa varmaan näitä videoita tullut. Ei nyt välttämättä tule niin paljon, mutta kyllä sitä jotta tullut ja näin poispäin. Mutta hyvät ja iloiset joulut kaikille katsojille ja seuroille. Ja jotta vois tuossa loppuvuodesta kooste videoita tehdä. Tuas vuoden tapahtumista, että onhan tässä tuas ollut vuoden aikana kaiken näköistä, että. Eipä tähän maanantaihin tämän kummempaa päivitystä. Se on ciao!